mä kun olen uskova lääkäri, niin monet potilaat tietää sen ja ne tulee sitten mulle kertoa sellaisia asioita, joita ne nyt ihan joka lääkärille kertoisi. Niin muistan eräs rintamamies kertoa mulle 70-luvulla, että hän oli jatkosodassa ollut palvelemassa siellä pyssykädessä ja siinä joukkueessa oli ollut kova ateisti, joka oli aamusta iltaan koko aika haukkunut hänen uskoaan ja tehnyt pilaa uskollista ja pilkannut, mutta tämä oli vaan rukoillut sitten tämän kaverin puolesta ja sitten eräänä päivänä piti hyökätä semmoisen peltoaukeen yli ja siellä vasta oli metsän reuna siellä vastapuolella ja piti syöksyä siitä kivärin kädessä peltoaukeen yli ja luodit viuhu ja nämä sitten syöksyi siinä tämä uskova ja ateisti rinnakkain ja siellä oli vihollisen konekiväri asemassa siellä metsän reunassa ja tuli konekiväri suihku suoraan tämän ateistin vatsaan. Ja se tarkoittaa sitä, että hän kuoli, mutta ennen kuolemaansa hän kuitenkin siinä tämä uskova pysähtyi auttaa kaveriin, niin sano sanat, siunaan minut. Eli se ateismi loppui siihen, hän sai siunata tämän kaverinsa sitten ja kuoli siihen. Kyllä Jumala on meidän sydämeen laittanut iankaikkisuuden kaipuun ja kaikkihan me kuitenkin tiedämme syvällä sisimmässämme, että Jumala todella on olemassa. Mutta ihmiset on vähän semmoiset, että juoksee Jumalaa karkuun, mutta kyllä sitten rukouksen kautta jonain päivänä me rukoilemme, että Jumala antaisi heille mielenmuutoksen. Minäkin rukoilen joka ikinen päivä ateistien puolesta, koska mä tunnen paljon ateisteja ja mä tiedän, miten kurjaa on olla ateisti, kun ei ole mitään toivoa. Ja katsotaan vähän, mitä eläimet kertovat meille luojasta. Tuossa runsas vuosi sitten niin Suomessa sai suuren lihavan valtion palkinnon 30 000 euroa tämmöinen kirjailija, joka oli tehnyt lasten kirjan, joka ihan tuollaisesta maitotonkan korpusista lapsista pyrkii tekemään jo ateisteja. Niin, silloin mulla niin sanotusti palo kääni, eli mä suutuin ja mä ajattelin, että nyt tehdään vastakirja ja mä tein lapsille ja nuorille ja kenelle tahansa tuollaisen kirjan, että eläimet opettavat sinua, eli eläimet kertovat sinulle luojasta. Perustuu Jobin kirjan kohtaan, missä sanotaan, että kysypä eläimiltä, niin ne opettavat sinua, että kuka niistä ei tietäisi, että Herran käsi on tämä tehnyt. Ja katsotaan, mitä eläimet meille kertoo. Jumala loi tämmöisen värikkään maailman, että Jumala ei luonut mustavalkoista maailmaa, vaan Jumala loi värejä. Ja se on tosi kiva juttu. Se on muuten jännä juttu, että elektromagneettista säteilyä, josta valokin on osa, niin sitä on eri sorttia, on niin kuin kilometrin verran eri aallonpituuksia, radioaaltoja, gammaa, ties mitä röntgeniä ja muuta. Mutta se näkyvä osa on niin kuin tommoinen pieni siivu ja siinä on kaikki ne värit. Ja meidän aurinko lähettää just semmoista valoa, että nähdään näitä värejä ja sekin on hieno asia, että ilmakehä on läpinäkyvä, että tämä olisi muuten aika tylsää, jos ei olisi mitään väriä. Eli Jumala on luonut värikkään maailman ja jos katsotaan Jumalan tällaista värisommittelua, että aina kun menee vaimon kanssa kangaskauppaan, niin siellä saattaa vierähtää tunti pari, että löytyy niin kuin oikein sävyt. No vaimolla on erinomaisen hyvä maku ja mun täytyy sanoa, että mä en ikinä pystyisi niin kuin sävyttämään niitä vaatteita samalla lailla, mutta kun katsotaan, miten Jumala laittaa noin sävyt, niin kyllä se on niin kuin huiman hieno artisti, että en mä ole luonnosta löytänyt mitään tämmöistä värikästä perhosta tai muuta, joka näyttäisi rumalta. Tai jos se näyttää rumalta, niin se on sitten katsojan ongelma, että kyllä Jumala tekee vain parasta laatua. Katsokaa nyt tätäkin linnun väriilottelua. Tai sitten kameleontti, jossa on suutkoot värikäs tämä pinta. Ja kameleontilla on tämmöinen myös tämmöinen telefotolinssi, että toihan pystyy lukemaan kirjaa kameleontti niin kuin 3 sentin päästä, mitä me ei pystytä. Että se ruuaa tuon linssin niin jostain kamerasta tuohon tarkasti. Ja meidän pitää panna tuossa noin 30 sentin päähän, että nähdään yleensä parhaiten. Eli Jumala on suunnitellut silmämme näkemään eri värisävyjä. Ja
Montako erilaista värisävyä ihminen pystyy erottamaan? Jotkut sanoo, että miljoonia, mutta ainakin 10 000, mutta eräät asiantuntijat sanoo, että miljoonia erilaisia värisävyjä. Miten se on mahdollista, että pystyy erottamaan niin monia eri värisävyjä? Niin meidän silmiin on asennettu tuohon näkösolujen eteen sitä maailman ensimmäiset valokuitukaapelit nimeltä Müllerin solut. Et Jumala on laittanut siihen sellaiset valokuitukaapelit, jotka terävöittää sen värin, että poistaa siitä tulevasta auringonvalosta tai sen heijastumista niin sanotun värivääristymän. Että tämän takia me nähdään värit terävinä. Jos te katsotte yksityiskohtaa tuosta riikinkuvan pyrstösulasta, niin siinä on tuonne kaunis kuvio. Nyt, miten tämä Jumala on hoidellut tämän kuvion ja nämä värit, niin onko siitä laitettu tikkurilla maalipurkista vähän maalia ja jotain pigmenttiä, vai miten tämä on järjestetty? Onko siinä ihan oikeasti näitä värejä vai ei? Miten tämä homma on hoidettu? Tässä mennään vielä lähemmäksi. Miten nämä saadaan, että tuossa on sinistä, tuossa on punaista ja tuossa on tällaisia vähän niin kuin shiftaavia värejä, niin miten tämä homma on hoidettu? Että onko siellä niin kuin pigmenttiä ja maalipurkkiä käytetty vai mikä se tekniikka, millä tämä kaunis, upea vaikutelma saadaan aikaiseksi näissä linnuissa varsinkin, ne on aika hauskoja. Niin se tehdään tälleen, että ei siellä mitään tikkurilla purkista, vaan siellä on pieniä prismoja ja ne prismat on sitten asennettu näille alueille niin, että tuossa on semmoisia rakenteita, että tuosta tuleva auringonvalo heittää punaista ja tuosta kohtaa sinistä ja tuosta kohtaa vihreätä, että siellä on niin kuin sitä mini-prismaa, että se hoidetaan, että ei tarvitse siis mitään pigmenttipurkkiä, vaan Jumala on hoidellut näillä pikkurakenteilla sen. Siellä on tämmöisiä pieniä rakenteita, jotka sitten heijastaa sen värin ulos tälle. Sitten se saadaan myös välkkymään, niin kuin tuossa on kolibri, mutta vastaava lintu meillä on semmoinen kuin kottarainen. Kuka on nähnyt kottaraisen? Tiedätte, mistä on kysymys. Niin sehän välkehtii se, jos lähdet katsoa, se välkkyy tälleen, niin se johtuu siitä, että vähän sitä kulmasta, mistä se valo tulee, niin se loistaa tälleen. Sitä mietittiin pitkään, että mikä juttu tämä on, että miten Jumala on tämän ratkaissut, mutta on se niin kuin upea keksintö. Näitä on erilaisia kolibreja, ne on hyvän näköisiä. Perhosessa sama juttu, että tässä Jumala on tästä tehnyt tällaisen kauniin sinisen perhosen ja siinä on ne pienet prismat silleen, että se heittää ulos ton sinisen värin. Se on parempi kuin hologrammi itse asiassa, niin nämä on kauniita nämä perhoset. Ne on tosi suuren taiteilijan luomuksia, että on vaikea niin kuin ajatella, että miten tämmöinen sokea sattumamekanismi olisi tehnyt näin kaunista. Jumala tykkää tehdä kaunista ja hän todella näyttää sen suuruutensa. Niin kuin Raamatussa sanotaan, että se mikä Jumalasta voidaan tietää on ilmeistä, kun hänen tekojansa tarkataan. Kauniita perhosia. Siinä nyt tästä löytyi sen lisäksi, että siinä oli toi värihomma, niin sieltä löytyi toinenkin juttu, nimittäin nämä perhoset lentää, niin tropiikissa, jos sataa paljon, niin jos tuohon tulee vesipisaroita, niin ne siivet ei kastu. Eli jos ne siivet kastuisi, niin se perhosen lento loppuisi lyhyen, mutta ne on käsitelty siitä toi värihomma hoidettu ja sitten estetty se kastuminen. Ja se tapahtuu silleen, että siinä on siinä hieno rakenteessa se, että se tuottaa sen sinisen värin sen prisma heijastuman avulla. Mutta sitten se rakenne on vielä silleen suunniteltu, että tuohon kun tulee pisara, niin sille pisaralle käy noin. Se rikkoutuu, eikä se siipi kastu. Et tällä hetkellä tiedemiehet tekee sellaista ihmisille tuollaisia ulkoilupukuja, jotka ei kastu. Että tämä on hirveä katastrofi niin kuin sateenvarjotehtailijoille, koska kohta ei tarvita sateenvarjoa. Se paitsi vain sen tuulipuvun päälle ja oli minkälainen ränkkäsäde tahansa, niin se kangas ei kastu.
kun siihen tehdään samanlainen pinta, joka hajottaa ne pisarat. Mutta Jumala on keksinyt se jo iätä ajat sitten, kun hän on suunnitellut nämä kauniit perhoset ja antanut niille mahdollisuuden sateessa reittää ilman, että siivet kastuu. Mites tämä sitten helmiäinen? Onko teillä kotona tuommoisia Kanarialta tuotuja tai muualta tuotuja simpukoita, missä on tätä helmiäistä? Niin sehän on aika jännä aine toi helmiäinen. Ja se on aika kova juttu toi helmiäinen, nimittäin siinähän se välkehtii vähän samalla lailla kuin jos sulta vähän riippuen siitä, mistä se valo tulee, se on hyvin kaunis ja hieno. Ja siitähän tulee niitä helmiäkin, mutta tämä helmiäinen, mitä se on? Se on vähän niin kuin Berliinin munkki. Kuka tietää, mikä on Berliinin munkki? Sinne päällä on sellainen vaaleanpunainen sokerikuorutus. Niin tämä on oikeastaan vähän samanlaista tavaraa tämä tässä. Niin se on sellaista tietynlaista sokeria levyinä, missä on sitten sellaisia valkuaisaineita välissä. Niin se on rakentaa tuo simpukka tuollaisen pinnan, joka sitten välkehtii. Kukaan ei oikeastaan tiedä, miten se simpukka sen tekee, mutta se vaan tekee sen. Ja tämä on tällaista sokerikuoritusta, niin tämä on aika jännä juttu siinä nyt, että kun mä näytin teille tuona dinosauruksen luun sisältä löydetyn verisuonen ja verisolun, niin nyt on löydetty niin sanotusti 505 miljoonaa vuotta vanha otus, siis 505 miljoonaa vuotta vanha otus, josta löytyi helmiäistä. No tämähän helmiäinen on niin kuin bakteerille himoruokaa. Miten ne olisi jättänyt bakteerit, jotta kaikki paikat on täynnä bakteereita, niin miten ne olisi jättänyt 505 miljoonaa vuotta syömättä sen Berliinin munkin siitä? Eli nyt me ollaan tilanteessa, missä kaikista niin kuin fossiileista tai kivettymistä löytyy sellaisia kudoksia, jotka voi olla vain joitakin tuhansia vuosia vanhoja. Kaikki, mitä sä sitten löydätkin, niin akateeminen maailma sanoi, että tuo helmiäinen on 505 miljoonaa vuotta vanhaa, niin mä sanon, että miten niin? Ei voi olla, täysin mahdotonta. Että oli mikä tahansa kehitysopin mukainen vuosimiljoona tai vuosisata miljoona, niin niistä löytyy näitä pudoksia, jotka osoittaa, että ne on kaikki hautautunut siinä verenpaisumuksessa joitakin tuhansia vuosia sitten, niin asia on harvinaisen selvä. Ja tämäkin on aivan tuore löytö, että löydettiin 505 miljoonaa vuotta vanha Berliinin munkki, joka oli jäänyt bakteereita syömättä. Tämä herättää aika vakavia kysymyksiä. Se on tuommoinen, nimittäin tämmöisiä laattoja siellä on. Ja siinä on sitten välissä näitä biomolekyylejä. Tämä on tämmöistä kalsiumkarbonaatti-nimistä ainetta, eli kalkkia. Ja sitten siellä on niitä sokereita ja valkuaisaineita, jotka pitää nämä tiilipinot pystyssä. Ja nämä pinnat on semmoisia, että ne on rakennettu niin, että se saadaan tämä upea värivaikutelma aikaan. Ja tämä on mikroskooppikuva siitä helmiäisestä poikkileikauksena, eikä kenelläkään harmainta aavistustakaan, miten nuo simpukat osaa tehdä tuommoisen homman, mutta ne nyt vaan tekee. Tässä on kitiiniä, se on vähän samantyyppistä ainetta, niin tämä on tällaista samanlaista väriloistoa, tuollaisen koppakuoriaisen siivessä on tämmöinen kitiinipinta. Sekin on biomolekyylejä, että nyt on löydetty tällaisia satoja miljoonia vuosia vanhoja kitiineitä. Ja tämäkin on bakteerien herkkuruokaa, että kas kummaa, kun ne on jättänyt syömättä tuommoiset herkut. Tai sitten kehitysopissa on jotakin pahasti minossa. Nythän kitiiniä ja näitä käytetään, että tästä hyönteisten kitiinikuoresta niin tehdään tällä hetkellä, kirurgit tekee tuommoista lankaa, jota ne käyttää leikkauksissa. Ja tässä on äyriäisen pinnan tämmöistä hienoa rakennetta, niin te näette miten upeasti se on suunniteltu, että se on sekä jäykkää että kovaa ja kestää vääntöä menemättä rikki. Että kyllä siis joku väittää, että tämmöiset materiaalit, joista nyt materiaaliteknikot tutkii näitä saadakseen suoraan sovellutuksiin ihmistekniikkaan, niin miten tämmöiset systeemit niin kuin itsestään syntyisi, niin siinäpä siitä onkin selittämistä. Sitten kun me nähdään noita värejä, niin tässä on poikkileikkaus ihmisen aivoista silmien kohdalta, että
Meillä on kaksi silmää, joista sitten se tieto tulee tänne käsittelyyn täällä aivoissa. Ja se kuvakäsittely aivokuorella tapahtuu tämmöisessä miljoonien solujen pilareissa. Tuolla tuo näkökuori tuolla aivojen takaosassa. Niin nyt ateistit sanoo, että ateistien mieli esimerkki siitä nykyään, että Jumalaa ei ole, niin ateistit sanoo, että silmä on niin huonosti suunniteltu, että Jumalaa ei ole, mutta tämä on niin monimutkaisesti suunniteltu tämä homma, että ei me ymmärretä siitä oikeastaan paljon mitään vielä, vaikka me aika paljon tiedetäänkin, että meillähän on kaksi silmää ja kun te katsotte tänne päin, niin tuolta ylhäältä tulee valo kumpaankin silmään ja se valo on tuommoista fotonia, semmoista pientä hiukkasta ja joka hetki kun sä katsot tänne päin, kun sä katsot minua, niin joka sekunti sun silmästä tulee 1000 miljoonaa fotonia. Siis 1000 miljoonaa fotonia sekunnissa ja silmä tekee niistä liikkuvan värikuvan ja se tulee sinne silmään ja se tulee niinku tuolta ylhäältä alas sinne silmään. Tässä on nämä valokuitukaapelit eli Müllerin solut, jotka tekee sen, että me nähdään värit terävinä, mutta sitten kun se väri tulee tänne, niin tietojen käsittely alkaa täällä, kun tehdään sitä värikuvaa, että se tieto, mikä tulee sun silmässä, se jaetaan tässä noin 20 eri kanavaan, jotta yksi kanava tekee sen minun tätä ääriviivaa ja toinen tätä liikettä ja toinen tätä taustakuvaa. Ja se on jännä, miten se taitavasti osaa säästää energiaa, että se hakkaa sen kuvan sillä lailla, että jos te katsotte koko ajan, niin kuin tuijotatte johonkin kohteeseen, niin se jättää sen kuvan päälle, että se ei koko ajan tee uutta kuvaa, vaan jos siinä kuvassa tapahtuu, jos sä katsot vaikka tuonne järvelle ja haaveilet, niin se tekee vaan, sitten joku kalasääski lentää siinä sun maisemassasi, niin se lähettää vaan sen kalasääsken siinä, se jättää sen taustakuvan päälle ja se näyttää vaan sitä muutosta siinä kuvassa, että se säästää energiaa. Se on niin nerokasta tietojen käsittelyä, että esimerkiksi ne, nyt jos kaikki räpyttäisi kerran silmäänsä, niin räpyttäkää silmään, niin kuva hävisi. Mutta miksi se kuva ei hävi, kun te räpytätte päivän mittaan automaattisesti 20 000 kertaa, niin minkä takia se kuva ei häviä? Niin se johtuu siitä, että kun silmä tietää, että nyt tulee automaattinen räpytys, niin se jättää sen vanhan kuvan päälle räpytyksen ajaksi. Se jää sinne päälle, eikä se mihinkään katoa. Mutta se kuva katoaa, kun sä tietoisesti räpyttelet. Et siinä on semmoinen automatiikka. Sitten se silmä myös ennakoi, mitä se haluaa nähdä. Tämä on hyvin mielenkiintoinen asia, koska jos esimerkiksi ratsastaa aidan takana, niin että sä näet sen ratsastajan pään ja kypärän ja hevosen pään, niin sä näet, että siellä menee ratsastaja. Sä näet sen hevosen pään ja korvat. Ja sitten kun aidassa on semmoinen aukko, että sä näet sen koko hevosen, niin sun silmässä on jo tietoinen siitä, että sinne tulee hevonen, niin se tekee sen hevosen kuvan siihen valmiiksi, että sä näet sen heti, että se silmä niin kuin ennakoi, sitten se taas häviää, että silmä tietää, että sieltä ei tule kamelia, vaan sieltä tulee hevonen. Se tekee sen valmiiksi. Mä oon tätä ajatellut, tätä uutta tutkimustulosta, että silmä niin kuin ennakoi, mitä se tulee näkemänsä, että nyt kun on semmosia ihmisiä, kun väittää näkevänsä kaikki näkyjä ja menninkäisiä ja muuta metässä ja tämmöisiä samaneita sun muita, niin ei ne mitään näe, vaan se syntyy se kuva niin kuin täällä aivoissa heidän fantasioidensa mukaan. Eli nyt voidaan myös miettiä sitä, että kun suomalainen sanoo, että suomalainen ei usko ennen kuin se näkee, niin mitä se oikeastaan näkee? Näkeekö se, mitä se haluaa nähdä vai näkeekö se, nähdäänkö me kaikki samoja asioita? Tämä on valtavan mielenkiintoinen asia. Ja Silmä, päivät me tiedetään lisää silmän toiminnasta. Mä kirjoitin nettiin tästä silmästä artikkelin ihan tämän viimeisen tiedon valossa, että semmoinen nettisivu kuin teoria.fi, niin siellä on tästä silmästä artikkeli, jonka mä laitoin sinne pari viikkoa sitten, että mitä kaikkea tässä tämä silmä loppujen lopuksi tekee. Ja kun se silmä tekee tätä liikkuvaa värikuvaa, niin 30% aivokuoresta on käytössä. 20% siitä ruoasta, mitä sä syöt, niin menee pelkästään tämän kuvan tekemiseen. Se kuluttaa niin paljon energiaa, että se katsominen vastaa samaa kuin miljoona tuommoista kannettavaa tietokonetta olisi käynnissä. Siinä on niin kova tietojen käsittely. Et sen takia
Mä olin oikeastaan aika tyytyväinen, että meillä kotona hajosi kuukausi sitten televisio ja mun yhteisestä sopimuksesta vaimon kanssa, niin kumpikaan ei rynnännyt hakemaan uutta, vaan mä olen oikeastaan nautittu tästä kuukaudesta, kun ei TV:tä, niin ollaan keskusteltu ja luettu lehtiä ja kuunneltu radioa ja meillä on ollut oikein kiva ja mä oon niin tutustunut vaimoani ihan uudelleen. En tarvinnut katsoa sitä ruutua. Se on oikeastaan aika kamala toi TV, kun se kuva vaihtuu siinä koko aika, niin kyllähän nyt Jumala tiesi, että ihminen tulee keksiin televisioon, mutta kyllä se on rasittavaa, kun ajatelkaa, että joka kerta, kun sä teet uuden kuvan, niin sun pitää käsitellä sekunnissa niin kuin 1000 miljoonaa fotonia ja käyttää sitä miljoonan tietokoneen surinaa, niin on se aika stressaavaa katsoa sitä vaihtuvaa kuvaa, että ei se niin kuin ihmiselle sinänsä, että jos sä oot väsynyt päivän raatamisesta töissä ja sitten tuut kotiin ja ajattelet, että huilaanpa vähän tuon television edessä, niin se on oikein pahinta, mitä sä voit tehdä. Että savu vaan nousee päästä, kun sä teet sitä kuvaa. Että kyllä me varmaan sorrutaan siihen televisioon taas. Ennakoi siinäkin sitä tavallaan jotenkin. Eihän ne tiedä, mitä sieltä seuraavaksi tulee. Että jos on joku tuommoinen sarja, mistä sä et tiedä, mikä se seuraava kuva on. Mutta kyllä se aika rasittavaa toi katsominen on. Mutta saattaa olla, että tuttuja sarja silloin, kun ei. Niin, no nehän on sen näköisiä, että niitä voi niin kuin jotain kauniita ja rohkeita alkaa katsomaan mistä päästä vaan, niin se on ihan yhtä pöhköä. Mutta niin, on ollut kivaa ilman televisio. Kyllä me ehkä sorrutaan taas hommaamaan se, kun TV7 on niin hyviä ohjelmia, näkee hänen netistäkin, mutta tehtiin muuten just tällä viikolla sellainen lääkärisarja, missä mä haastattelen lääkäreitä niin kuin TV7. Herra käyttää lääkäriä nimeltään. Mä olen ollut Suomen kristillisen lääkäriseuran puheenjohtaja ja meillä on kristillisessä lääkäriseurassa 1250 jäsentä. Että se on paljon uskovia lääkäreitä on paljon. Niin, mitä Jumala sanoo tästä? Joka on silmän luonut, hänkö ei näkisi? Kuulevan korvan ja näkevän silmän molemmat on Herra luonut. Sinun silmäsi näkivät minut jo idullani, sinun kirjaasi on kaikki kirjoitettu. Ennen kuin olin elänyt päivääkään, olivat kaikki päiväni jo luodut. Eikö se ole turvallista, että Jumalalla on kaikki joka päivä hallinnassa ja kaikki on silleen selvä, että ei meidän tarvitse mistään murehtia, niin kuin Raamattu sanoi, että älkää mistään murehtiko. Kuinka moni kumminkin murehtii? Sehän on kielletty. Raamattu on sanonut, että älkää mistään murehtiko, vaan kaikessa saattakaa pyyntönne rukouksella ja kiitoksella Herran tiettäväksi, niin mitä sitten tapahtuu, kun se on tehty? Ja Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, niin tulee sulle. Mutta joka on maistanut sitä Jumalan rauhaa, niin tietää kyllä, mistä mä puhun, että se on semmoinen, mitä maailmalla ei ole. Maailmalla ei ole rauhaa, niin kuin sana sanotaan. Mutta joka on silmän luonut, hänkö ei näkisi. Kyllä Jumala näkee kaiken ja joku ajatteli, että eihän Jumala pysty tietämään kaikkea, mitä me tehdään, niin kyllä pystyy. Siis Jumala voi luoda semmoisen tietopankin, mihin sä voit varastoida niin kuin rajattomasti tietoa. Että se on esimerkiksi tuo DNA-nauha, niin mikä on meidän solussa, niin se on tiivis tietopankki. Että nykyään voidaan siihen DNAhan, mikä on sun kromosomeissa se tietopankki, niin varastoida vaikka valokuva tai teksti tai ihan mitä tahansa nykytekniikalla. Niin DNAhan, jos otat gramman sitä DNAa, yksi gramma DNAta, mitä sussa on joka solussa, niin yksi gramma, niin kuinka monen kirjan tekstin sä voit yhteen grammaan DNAta varastoida? Yhteen grammaan menee kaikkien maailman kirjastojen, kaikkien kirjojen, kaikki tekstit ja jää vähän tilaakin yli. Eli se on niin kuin Jumalan tietopankki, että kaikki on kirjoitettu sen Jumalan kirjaan. Jumalan kirjaan on kaikki kirjoitettu ja ennen kuin kukaan meistä oli elänyt päivääkään, oli ne kaikki päivät jo vuodut sinne. Että on se niin turvallista olla Herran kanssa, kun Herralla on kaikki asiat hallinnassa, vaikka meistä ei aina siltä tunnu. Lisää tätä luonnontekniikkaa, niin Haikalalta löytyi tuommoinen pinta, että
ihmeteltiin, että miksi nämä haikalat ui niin lujaa, että mikä niiden salaisuus, kun ne menee vedessä niin lujaa, lujempaa kuin uimarit, niin sitten tutki mikroskoopilla tuota hain nahkaa ja ne huomasivat, että siinä on tuommoista pärettä. Ja tota, ne synnyttää tosi mikropyörteitä, että tuosta kun tehtiin tällaisille olympiauimareille tuommoiset koko vartalon uimapuvut, niin heti meni kaikki ennätykset uusiksi, koska tämä kitka veteen näiden pieneni ja tuli paljon parempia tuloksia. Tällä hetkellä Tšekkoslovakiassa maalataan laajan runko matkustajalentokoneita tuommoisella samanlaisella maalilla, koska se antaa todennäköisesti polttoaineen säästön, kun ilmassa on vähemmän kitkaa, kun ne lentää. Että luonnosta tulee tämmöisiä sovelluksia. Mulla on tuossa kirjassa Eläimet opettavat sinua, niin tuommoinen 40 eläintä käsitelty, niiden erityisominaisuuksia ja sitten myös se, että miten nykyaikana insinöörit varastaa suoraan luonnosta, Jumala ei ole näitä patentoinut nimittäin, niin ne varastaa suoraan näitä rakenteita. Muun muassa tämä hainahka on otettu käytäntöön laboratorioastioissa, se on tehty tuommoinen pinta, niin se hylkii bakteereita ilman, että tarvii mitään liuoksia siihen käyttää. Mutta noista väreistä vielä, niin mustekalat on tosi kivoja, koska mustekalalla on iholla tämmöisiä peilisoluja ja värisoluja, millä ne voi muuttaa ulkonäkönsä alle sekunnissa toisen näköiseksi. Tässä esimerkki. Tuossa on mustekala, joka on naamioitunut niin kuin tämmöisten kivien joukkoon. Mutta sitten jos tämä mustekala menee toisenlaisten kivien joukkoon, niin se muuttaa nämä kivimallit pienemmiksi. Mitä sitten jos sama mustekala menee pusikkoon, johonkin korallipusikkoon, niin se sekunnissa muuttaa itsensä toisen näköiseksi, mutta minkä näköiseksi? Tälleen. Se tekee tuon sekunnissa. Se muuttaa väritystä ja tekee tosi ulokkeita, jotka matkii näitä pensaita. Että se on aika ovela. Heti se tekee. Se on suora yhteys näistä värisoluista ja peilisoluista sen aivoihin ja se tekee sekunnissa tämän muodonmuutoksen. Ja kukaan ei tiedä, miten se sen tekee, koska tuossa on silmä, mutta se on värisokea. Pystyy tekemään sen. Kenelläkään on harmainta aavistusta, miten se sen tekee. Tällä hetkellä me ollaan luonnontieteessä siinä tilanteessa, että tämmöisiä asioita havaitaan, mutta kukaan ei tiedä, miten se toimii. Että tällä hetkellä on syytä sanoa luonnontieteessä, että kun meidän tieto kasvaa niin kuin pikkuhiljaa, niin tietämättömyys kasvaa nopeammin. Eli aina kun selvitetään joku asia, niin sitten sen jälkeen osataan kysyä 10 uutta vielä hankalampaa kysymystä. Eli kun tieto kasvaa, sanotaan hienosti lineaarisesti, niin tietämättömyys kasvaa eksponentiaalisesti, eli suuremmalla nopeudella. Et mitä enemmän me tiedämme, sitä paremmin me tiedämme, mitä me emme tiedä. Eli tämä on niinku pelin henki tänä päivänä. Näistä ei ole aavistustakaan kenelläkään. Mutta tämä on niinku kiva, että tämä on mun mieli mustekalani, koska mun mielestä Jumala on hirveän hauska, eikä mikään tylsä ja tekee kivan näköistä ja upeata ja sitten vähän niin kuin hauskuttaakin meitä, että tämä on pieni mustekala, joka elää Havaijilla ja se lähtee saalistamaan öisin ja kun se lähtee yöllä liikkeelle, niin kuutamossa, niin se on kirkas vesi ja valkoinen hiekka ja kun se lipuu siellä kuutamossa, niin jää varjo siihen valkoisen hiekan päälle, että missä se liikkuu ja haikala huomaa sen varjon ja se syö sen heti. Mutta Jumala on auttanut tätä pientä mustekalaa silleen, että se on pannut tuonne mustekalan vatsan alle taskulamput. Se panee ne taskulamput päälle niin, että se varjo häviää. Ja tällä tavalla hai ei näe sitä, että Jumala on auttanut, se on pannut tuonne taskulamput. Ja se on vielä sitten ovella, että välillä se kuu menee pilveen. Ja tähdet vaan valaisee, niin silloin se taskulampun valo olisi liian voimakas ja se taskulampun valokilla menisi siellä alhaalla, niin se himmentää sitä valoa niin, että just sopivasti annostelee sen valon määrän niin, että se sopii tähtiin. Ja miten se sen tekee? Niin tuolla vatsapuolella on semmoisia onteloita, pieniä kuoppia, joissa elää semmoisia valoa tuottavia bakteereita ja ne kuopat isoiset rauhaset, jotka tuottaa näiden valoa tuottavien bakteereiden mieliruokaa. Ne bakteerit saa ilmaisen lounaa ja ne tykkää olla siellä. Ja sitten se säätelee sitä aukkoa siinä kuopassa ja säätelee valon voimakkuutta. Ja
silloin tuossa selässä jonkinlaiset anturit, millä se katsoo, että paljon se valoa tällä hetkellä tarvitaan, ja sitten pannaan vasta taskulamput sitten sopivasti säädetään. Mun mielestä tämä on niin kuin tavattoman vitsikästä ja nerokasta ja hauskaa. Jumala ei ole siis tylsä, Jumala on tosi hauska. Ja tämmöinen juttu on laitettu sinne, ja sitten saa nämä viisaat ateistit koittaa keksiä jonkun jutun, että miten tämä niin kuin kehittyy. Ja miten ne mustekalat välttyy, ettei hai syönyt niitä ennen kuin ne oli saanut nämä taskulamput toimimaan ja ynnä muuta. Niin mun täytyy sanoa, että kun Raamattu sanoo, että se mikä Jumalasta voidaan tietää on ilmeistä, kun hänen tekojensa tarkataan, että se on niin ilmeistä, että ihmisellä, joka ei tätä näe, niin ei ole mitään millä itseään puolustelisi. Se on vaan näin, että kun, jos ateisti menee taivaan portille ja sanoo, että kyllähän Jumala, mä olisin uskonut sinua, jos olisit antanut pienen vinkin olemassaolostasi. Kyllä näitä vinkkejä on. Niin kuin Richard Dawkins sanoi, maailman kuuluisen ateisti tällä hetkellä, niin hän sanoi, että kun joku kysyi häneltä, että mitä sä sanot sitten Jumalalle, kun sä törmäät siihen, niin se sanoi, että sir, miksi olette piilotellut koko ajan, että minä en ole nähnyt. Mutta tämähän ei enää käy. Richard Dawkinshan on entinen, tämä maailman kuuluisin ateisti on entinen seurakuntanuori. Se menetti uskonsa, kun se tuolla yliopistossa opetettiin tätä kehitysoppia, niin se on sanonut, että se menetti uskonsa siellä. Ja näin käy kaikille, että kirkossakin niin kuin tällä hetkellä tämmöiset isoset, jotka vetää näitä rippikoululeiriä, niin ne eroavat kaikki kirkosta sankoon joukoon. Ja kaikki nämä nuoret, kun eroavat kirkoista, niin syy on kehitysoppi. Se on ihan selvä homma, että ei siinä sen kummempaa. Sen takia minäkin puhun tätä kehitysoppia vastaan, koska tänä päivänä on aika outoa uskoa evoluution tai kehitysoppiin, kun ei siinä ole mitään mieltä. Eli se on sepioliidan mustekala, joka naamioituu. Tämä on hauska veikko. Mä tykkään tästä kameleontista, koska tämäkin vaihtaa väriä, mutta jos se niin sanotusti suuttuu, niin se tulee ihan punaiseksi. Että se vaan näyttää, että nyt mä oon pahalla tuulella, että älkää tulko lähelle. Se ei siis naamioidu, vaan se punastuu raivosta. Mutta täällä on tämä telefotolinssi, että se tuolla linssillä säätää sen etäisyyden, että se tietää tarkalleen, missä tuo hyönteinen on millin tarkkuudella. Ja sitten se ampuu tällä sinkokielellä, niin napatakseen tuon hyönteisen. Mutta tässä on yksi probleema, että jos tuossa kielen päässä ei olisi imukuppia, niin sitten se vaan tyrkkäisi tuon hyönteisen pois tuosta, mutta siinä on imukuppi, joka muodostuu samalla hetkellä, kun se kieli lentää siinä hirvittävällä nopeudella, niin tuo imukuppi muodostuu siihen ja se nappaa tuon hyönteisen. Ja nyt ateistit sanoo, että juu, että samanaikaisesti kun tämä kieli kehittyy, niin se kehitti tuon imukupin tuonne päähän. No joo, se on ihan niin kuin uskoo kukin mitä haluaa. Sitten näitä ihmeellisiä silmiä, niin nyt ateistit sanoo, että juu, silmät on kehittynyt tuollaista valolle herkistä soluista, jotka painoi kuopalle ja kehitti eteensä linssiä ja niin poispäin, mutta tämä on taas yksi tarina muiden joukossa. Tässä on tämän hetken luonnon monimutkaisin silmä. Tämä on sirkka äyriäinen ja sillä on kaksi tappisilmää, ja joita se liikuttelee eri tahtiin. Ja kummassakin silmässä on 10 000 linssiä ja tällä se pystyy näkemään muun muassa polarisoitunutta valoa, eli se näkee läpinäkyvät katkaravut, joita se syö. Se on parempi näkö kuin meillä. Sitten sillä on tämmöiset nyrkkeilyhanskat, että millä se voi lyödä joku simpukan kuoren niin kuin yhdellä iskulla hajalle. Tämä lyö niin lujaa tämä nyrkki, että tätä sirkkaäyriäistä ei voi pitää akvaariossa. Se vetää 2 senttiä paksun lasinkin tuosta yhdellä iskulla hajalle. Tämä materiaali on niin nerokasta, että USA:ssa tutkijat tutkii, että miten tätä voisi ottaa käyttöön. Tähän voisi käyttää melkein missä vaan, mutta valitettavasti ne tekee tästä nyt tällä hetkellä hyvin kevyitä luotiliivejä, jotka on paljon parempia kuin nykyiset luotiliivit tästä materiaalista. Ne sanoo, että on materiaalitekniikan graalin malja, ja kutsuu tätä niin nerokkaaksi tätä materiaalia. Hyppyhämähäkki, saanko esitellä 8 silmää?
Tämä on taas hämähäkki, joka ei ole niin laiska, että se viitti kutoo verkkoja, niin se on varustettu 8 silmällä. Ja miksi 8 silmää? Niin kukin silmä tarkentaa siihen hyönteiseen niin kuin kuvan niin hyvin kuin se pystyy. Eli ei tarkenna, että siinä on pysyvä linssi, että se näkee, jokainen silmä näkee eri tavalla sumeana sen hyönteisen. Ja sitten joka silmästä menee piuhat aivoihin ja se aivo laskee niin kuin näiden 8 silmän niin kuin kuvan sumeusasteen perusteella millin tarkkuudella, missä se on se hyönteinen 8 silmän avulla. Ja se erehtymättä niin kuin salaman nopeasti iskee ja hyppää sen ja nappaa sen hyönteisen, se ei erehdy. Eli 8 silmällä se tekee sen homman. Ja katsokaa, Jumalan tyypillä se on niin nopea, että se on tuosta vauhtiraidat tuonne teipattu. Tässäkin niin näkyy sitä Jumalan huumoria, että eikö tässä olisi niin kelvannut ihan tavallinen tuonne harmaa pyrstö, mutta ei, tämä on niin elegantimman näköinen näin, eikö vaan? Että kyllä Jumalalla on tällaista pientä hymyä poskalla ja designia, että kun katselee luontoa vähän tarkemmin. Entäs tämä sitten? Tämä tuli tänään tämä tieto. Tänään tämä niin tuoretta tutkimustietoa, että tällaisella jellyfishillä eli maneetilla on huomattiin, että sillä on 24 silmää ja 4 eri tyyppiä ja 8 niistä silmistä muistuttaa niin kuin meikäläisten silmiä. Eli nyt on aika haasteellista selittää, että miten näin monet erilaiset silmätyypit olisi kehittynyt vai olisikin noin luotu. Et silmien olisi pitänyt kehittyä varmaan 80 kertaa vähintään, että olisi kaikki nämä saatu. Eli tässäkin niin kuin kehitysoppi tai evoluutioteoria kaatuu tämmöisen havainnon edessä. No vieläkin ihmeellisimpiä silmiä oli tuolla fossiileina. Tässä on trilobiitin silmä. Tämä on sellainen sukupuuttoon kuollut katkarapu, jolla on vielä paljon monimutkaisemmat silmät kuin nämä, mistä me tässä puhuttiin, mutta mä hyppään tämän yli. Näistä on lisätietoja tuossa mun kirjassa Eläimet opettavat sinua. Sitä voi hankkia kirjapöydältä ja jos loppuu, niin mulla on tuo lisä. No sitten meillä on nelisilmäinen kala. Tässä on taas tätä Jumalan huumorintaju. Tämä on Meksikossa joessa elää tämmöinen kala, jolla on 4 silmää. Ja se tykkää uida silleen pinnassa, että tuossa on vedenpinta ja tämä silmä kattelee ilmaa ja toi kattelee vettä. Ja tämä on sovellettu silmän ilman optiikkaan ja tämä taas veden optiikkaan. Se käyttää 4 silmää. Sitten meillä on tämmöinen kala, joka saalistaa hyönteisiä, jotka istuu jollakin puun lehdellä, jopa 60 sentin korkeudella. Niin toi kala näkee tuolta, että aha, tuolla on syötävää. Sitten sillä on laitettu, Jumala on laittanut sille vesipistolin suuhun, kätevä. Sillä on vesipistoli suussa ja sitten se näkee, että tuolla on hyönteinen, mutta se siittää tuolta vedestä, niin sen täytyy tähdätä niin kuin tohon. Mutta se osaa optiikkaa ja tämmöistä korkeimman tason matematiikkaa, niin se pystyy laskemaan, että hyönteisen koosta, että miten kaukana se on. Ja sitten se tietää, että miten paljon ohi täytyy tähdätä, että se osuu siihen. Aika nerokasta, eikö vaan? Että se ottaa sen huomioon, eikä se erehdy. Se saa sen aina yhdellä laukauksella. Se kastuu sen hyönteen ja putoaa alas ja se syö sen. Tämähän tarvitsisi niitä 4 silmää, mutta se hoitelee homman niin kuin muutenkin. No niin, tässä tämä hassutus, että akateemiset viisaat tohtorit ja dosentit ja professorit sanoivat, että juu, valolle herkät solut painu kuopalle ja kehitti eteensä linssiä ja kas kummaa silmä syntyy, niin tämä on tämmöinen tyypillinen satu ja tarina, että meillä on niin paljon erilaisia silmiä ja sitä paitsi kaikista monimutkaisimmat silmät löytyy näiltä trilobiiteilta just samalla hetkellä, kun ensimmäisiä monisoluisia eläimiä havaitaan, että heti kättelyssä on kaikkein monimutkaisin silmä, niin miten se olisi sitten voinut mukaan kehittyä? Jaksatteko te vielä kuunnella? Otetaan mun mielilintu, se on tikka. Tikka on tosi kiva. Meillä on mökillä mä oon säästänyt kaikki vanhat puut, että ne saa pureksiin ne tikat ja palokärit. Ne tykkää olla meidän tontilla, kun se on täynnä mätiä puita. Ja
ne tulee sinne aina hakkaamaan niitä ja musta niitä on kiva seurata. Mutta tikalla on tyrmäyksen kestävä pää, eli se lyö siihen puuhun niin lujaa, että jos sä pamauttaisit samaa vauhtia päästä tuohon seinään, niin sä menisit tainoksiin. Koska meillä aivot hölskyy tuolla vedessä ja tajunta menisi heti, mutta tikallapa ei mene. Että miten Jumala on huolehtinut siitä, että vaikka se tikan isku on niin kova, että se kuuluisi mennä tainoksiin, niin se ei mene tainoksiin. Että mitäs Jumala on tämän homman hoitanut? Sen lisäksi Jumala on laittanut sen kielen. Se voi olla tikan kieli jopa 20 senttiä pitkä. Että kun se hakkaa sen reijän siihen puun runkoon, niin sitten se näkee, että tuolla 10 sentin päässä on toukka, joka sanoo, ähäkutti, mä olen turvassa täällä. Niin siinä on niin iso homma siinä reijän teossa, että Jumala on tupla varmistanut sen, että se saa sen toukan. Mutta miten ne on tehty? Noin. Salaisuus on osittain tässä kielessä. Eli tikalla tämä kieli lähtee ulos tuolta nokan oikeasta sieraimesta. Sitten se kieli matkustaa tästä nahan alla silmien väli, noin. Sitten se tuossa jakautuu kahdeksi kieleksi, noin. Sitten se yhdistyy yhdeksi kieleksi, se tulee täältä nokan alasosta ulos ja sieltä se tulee. Niin tämä kieli on kietastu tuohon monestakin syystä. Se on eräs niin kuin turvakypärä tai iskuvaimenin, että kun se iskee siihen, niin tämä kieli jännittyy ja pitää niitä aivoja osittain paikallaan. Siinä on muitakin tehtäviä. Vahvat niskalihakset toimii myös iskuvaimentina. Tuosta nähdään, miten se menee se kieli. Että se jakautuu tuossa kahtiin ja sitten se tulee yhtenä ulos tuolta nokan alaosasta. Tuossa vielä yksi kuva näistä. Tikka voi iskeä puuta 15 kertaa sekunnissa ja päivän mittaan näitä tyrmäysiskuja voi tulla jopa 12 000. Tikan pyrstösulat on vahvistetut kulmista kestävät ja tukevat lintua, kun se hakkaa puuta nokallaan. Ne on kuin työjakkara, jolla se istuu, kun se tekee töitä. Ja tämä kieli on hauska, koska siinä on tällaiset piikit tuolla päässä, että se toukka tarttuu noihin piikkeihin, mutta siinä on tupla varmistus, eli varmaan saadaan saalista, kun on niin kova homma ollut tehdä se reikä, niin tänne on laitettu tänne kielen päähän tämmöinen erikeeper liimatehdas. Eli täällä tehdään liimaa, että se tarttuu sekä liimaan että näihin piikkeihin. Sitten se vetäsee sen suuhunsa se touka ja sitten tulee uusi ongelma, kun ei suussa irtoa toukka millään, kun se on liimattu kiinni, että mitäs nyt tehdään? Ja miten Jumala ratkaisi tuon homma, niin suussa on sellaiset rauhaset, jotka erittää sellaista liuosta, jotka liuottaa pois sen erikeeperin. Nyt voidaan niellä. Kyllä on niin aika nerokas homma. Kaikesta on huolehdittu. Noin. Ja tuossa on vielä nämä vilkkuluomet. Niin nyt siinä on yksi ongelma kanssa, että kun sä lyöt sitä puuta niin 15 000 kertaa päivässä, niin sun silmän munassa lentää sieltä pellolle. Poingin. Millisekuntia ennen kuin se nokka osuu siihen ja silmämunat lähtis lentoon, niin tulee sellainen kova vilkkuluomi tuohon eteen, niin kuin point, joka pitää ne silmämunat paikallaan. Se on synkronoitu, että millisekuntia ennen kuin nokka iskee, niin vilkkuluomi tulee. Se toimii samalla suojalasina, niin ei tule lastuja silmiin. Et Jumala on huolehtinut työsuojelustakin. Suojalasit päälle, tikka. Ja sitten vielä vilkkuluomi, niin ei silmät ennen pellolle. Niin kyllä tämä on niin hauska tämä tikka, että sä voit niinku ajatella, että jos joku talitiainen olisi ruvennut matkiin tikkaa ja ajatellut, että teenpä ton sama, niin se olisi lyönyt kerran puuhun ja mennyt tajukankaalle tai tullut paha migreeni. Ja miten sä se selität, että olisiko se kieli sitten mutaatioiden avulla vähitellen matkustanut tuolta ja mitä se olisi syönyt, kun kieli olisi ollut vasta tossa menossa. Et kyllä tämä on niinku aika selvä homma, että tikka on luotu valmiiksi kaikkine näiden herkkuineen. Mutta kaikki ei halua nähdä tätä. Se on niin kuin kuuluisa matemaatikko Blaise Pascal sanoi jo 1700-luvulla kristitty matemaatikko, niin muistatte koulun Pascalin kolmiosta, tämän Blaise Pascalin, niin se sanoi, että
sanoi 1700-luvulla, että kyllä täällä maailmassa on tarpeeksi valoa niille, jotka haluaa nähdä, mutta kyllä täällä on myös riittävän pimeitä niille, jotka eivät halua nähdä niin kuin Jumalaa. Ja näinhän se menee. Siitä on tämmöisiä tiikkoja, näitä ei ole meillä Suomessa, mutta tuolla missä on tammi, niin se tekee tosi reikiä, että panee tammen talveksi tuonne jemmaan. Nämä linnut on aika älykkäitä, että ne on niin kuin superälykkäitä nämä linnut. Että tuolla on netissä semmoinen hauska kuva, että te voitte katsoa googlaamalla Parrot Feeds Dog, eli papukaija ruokkii koiraa. Se menee silleen, että siellä on papukaija pöydällä ja tässä on nuudeleita ja spanieli tuolla kieli pitkällä odottaa, että sekin saisi jotakin ja se papukaija huomaa sen koiran siellä ja sitten se ajattelee, että annetaan vähän mustillekin tästä nuudeleita. Se ottaa nuudelia ja sitten se aina antaa sille koiralle, koira tyytyväisenä ottaa, se antaa niitä ja sitten se papukaija yhtäkkiä huomaa, että hei, tossahan on dippikulho. Se ottaa nuudelin, sitten se dippaa sen monta kertaa, sitten se antaa sen dipattua sille koiralle. Että on eläinen tosi kivoja. Ei ne mitään tyhmiä ole. Noin, nämä me käytiin läpi, Kyyhkysen GPS ja Unarinnan kvanttikompassi. Noin. Sitten on vielä yksi kuoriainen, tämmöinen sontakuoriainen, joka suunnittaa linnunradan avulla. Niin se liikkuu yöllä tuolla. Porukat ihmettelee, että mitä se oikein tietää, että miten se osaa mennä oikeaan paikkaan, niin se käyttää linnunrataa. Eli tämä tässä, niin se suunnistaa, se näkee tuon linnunradan yöllä tuolla, niin tämän mukaan se suunnistaa, että on aika uskomattomia juttuja. Lintujen keuhkot. Kuinka korkealla lintu pystyy lentämään? 11,3 kilometriä. Miten meidän kävisi, jos joku pistäisi meidän 11 kilometrin korkeuteen, niin mehän kuoltaisi, kun ei se ole happea tarpeeksi. Mutta Jumala on hoidellut tämän silleen, että tämä selvisi, kun tuolla Saharan yläpuolella lensi kaksimoottorisella koneella kaverit, niin 11,3 kilometrissä, niin yhtäkkiä joku jysähti siihen koneeseen ja törmäsi siihen. Ja sitten maassa katsoi, niin sieltä löytyi tuota suomukorpikotkan sulkia. Niin suomukorpikotka oli 11 kilometrin korkeudessa törmännyt tähän lentokoneeseen. Niin miten lintu tekee sen, niin sillä on tuommoinen läpivirtauskeuhko, että kun lintu hengittää sisään tai ulos, niin ilma virtaa koko aika samaan suuntaan. Ja keuhkoissa se putkissa tulee aina freessiin ilmaa samaan suuntaan ja veri virtaa toiseen suuntaan, niin siinä tapahtuu tämmöinen vastavirta-ilmiö, että se pystyy hyvinkin vähän hapen sieltä ottaa talteen, niin että se voi hyvin lentää 11 kilometrissä. Lisäksi tämä toimii ilmajäähdytyksenä, että se on niin kuin vanha ilmajäähdytteinen kuplafolkkari, että lintuhan lentää siis untuvan makuupussissa. Kuka on nukkunut untuvan makuupussissa? Joo, kuuma. Ja lintuhan ei hikoile, niin se lentää untuvan makuupussissa hirveät lihakset, se kuumenee hirveästi, niin sehän paistuisi, että mehän voitaisiin tuolla vaan rannalla kävellä haavin kanssa, katsoa kun sorsat lentää, nyt se on kuumentunut tarpeeksi, mutta tuossa on päivällinen. Mutta sinne on laitettu ilmajäähdytys, että samalla kun se ottaa sen hapen, niin se toimii ilmajäähdytyksenä ja se keventää sitä rakennetta, että on nerokas keuhko. Tuosta näkee miten se toimii, että ilma virtaa tuohon suuntaan ja veri virtaa tuohon suuntaan ja tolleen niin kuin imuroidaan se 11 kilometrissä riittävästi happea, jotta siellä voi lentää. Tässä oli tämä näytelmä konnaali suomukorpikotka, joka huitelee ihan hymy poskella tuolla 11 kilometrissä eikä kärsi hapenpuutteesta ollenkaan, koska sillä on niin erinomaiset keuhkot. No nyt otan vielä yhden eläimen tästä, niin kirahvi. Täällä näytettiinkin jo kirahvin kuva. Kirahvihan voi olla 6 metriä korkea. Ja siinä erityisominaisuuksia on tuo pitkä kaula, että siellä on niin kuin 2 metriä tässä kirahvilla sydämen ja aivojen välissä. Sitten se on hengitys, pitkä henkitorvi on ongelma ja sitten se saa suonikohjuja, kun on kova laskimopaino ja sitten se joutuu synnyttämään niin kuin eläviä, jotta se
poikani eläisi, niin se pudottaa sen kahden metrin korkeudelta, niin miten se hoitaa sen homman, että jos se tulisi sieltä kahden metrin korkeudesta se kirahvin poikainen pää edellä, niin menisi niska poikki. Jos se tulisi jalat edellä, niin menisi jalat poikki. Mutta miten Jumala on tämän ratkaissut? Jumala on senkin ratkaissut. Eli kirahvi on nätti eläin ja tässä on kirahvin poikainen. Niin tästä tuonne aikuisella kirahvilla on sydämestä aivoihin 2 metriä. Tämä tarkoittaa sitä, että kirahvin verenpaine on 2-kertainen meidän verenpaineeseen verrattuna, että se on niin kova, että siellä on just ei tule aivoverenvuotoa, se on sillä rajoilla. Mutta se aivoverenvuoto tulee siinä, kun pistää päänsä alas, koska sitten se vielä monikertaistuu se verenpaine, että tämä jos rupeisi juomaan, niin ellei sillä olisi varojärjestelmiä, niin se kuolisi heti. Niin Jumala on laittanut tuohon valtimopuolelle semmoiset haarottuvat suonet, jotka supistuu ja estää sen aivoverenvuodon. Ja samalla jos se panee pään alaspäin, niin tätä laskimoverta tulee monta litraa takaisin, niin se rikkoisi ne aivot kanssa, mutta laskimopuolelle on laitettu läpä. Eli tupla varmistus niin, että kirahvi voi käydä juomassa. Sen lisäksi silloin tiheästi lyövä sydän, pulssi on kova 150 ja paljon punasoluja, jotka on pieniä, jotta se saa tarpeeksi happea. Nyt kirahvin punasolut on hyvin pieniä sen takia, että tässä kun se on 6 metriä korkea, niin tässä on erittäin iso riski saada suonikohjut, koska täällä on niin kova laskimapaine, niin se olisi aika noloa tuolla savanilla kävellä, jos kamalat suonikohjut. Jumala on hoidellut tämän homman silleen, että se on vetässyt tälle tukisukat. Sillä on nimittäin tukisukat tuossa, niin ettei se saa suonikohjuja. Nämä tukisukat on sen verran tiukat, että hiussuonet on niin pieniä, että punasolut on pitänyt tehdä niin kuin ekstra pieniksi, jotta ne mahtuu täältä läpi. Sitten tässä on vielä yksi juttu, niin tällainen 6-metrinen kirahvi, niin ei sitten tarvii leijonaa pelätä. Leijona kyllä väistää sitä, koska leijona tietää, että jos tämä potkaisee kerran leijonaa, niin se on entinen leijona. Eli ei se tule siihen. Niin miksi silloin sitten tästä suojapilkut, niin sitä ihmeteltiin pitkään, kunnes huomattiin, että nämä on lämmönsäätelypaneeleita. Eli silloin kun on kylmä, Afrikassa voi olla kylmäkin joskus, niin silloin veri siirtyy tälle tummalle alueelle ja ottaa kaiken lämmön talteen, mutta sitten helteellä niin ihoverenkierto menee tänne valkoiselle alueelle ja jäähdyttää, että siinä on tämmöinen lämpösäätelypaneeli. Mutta sitten se synnytys vielä, niin tuolta siis putoaa pää edellä 2 metrin korkeudesta, niin jos tulisi pää edellä, niska poikki, jos tulisi jalat edellä, jalat poikki, niin sepä tulee, niin kuin se on taitettu silleen, kun se tulee sieltä synnytyskanavasta, että se tulee pää ja jalat yhtä aikaa, niin se tälli jakautuu ja ei mene pää, niska poikki eikä jalat poikki. Että se on niin kuin taittain synnyttävä, muuten ne kuolisi kaikki. Että on se niin nerokasta. Sitten tuo poikainen lähtee, se lähtee vielä samana päivänä liikenteeseen. Se nousee vähän pudistelee ja lähtee laukkaamaan savanilla, niin vähän hoipertelee aluksi. Niin on sekin hyvin hoidettu, koska ei siihen auta jäädä makoilemaan, muuten hyönät syö. Niin tietysti tämä kyllä puolustaa, ettei ne hyönätkaan uskalla tulla siihen, mutta on se niin hienosti sekin asia hoidettu, että se on sama homma kuin meillä vauvat kävelisi kotiin synnytyslaitokselta. Tämä on hoidettu tuon luonnossa, kun tarvii lähteä heti liikenteeseen. Joo, että tässä ehkä jotakin asioita kirahvista, mutta tässähän olisi tietysti valtavan paljon näitä juttuja, mutta mä ehkä lopetan tähän ja viittaan vaan tuohon kirjaan, että siellä on 40 muuta eläintä, josta vähintään yhtä herkullisia yksityiskohtia, että kirjan voi ostaa tuolta kirjapöydältä ja jos ne loppuu, mulla on niitä lisää täällä. Me tehtiin IRR-TV:hen tuollainen lastensarja näistä eläimistä, että toivotaan, että saadaan sieltä pian ulos. Rovasti Sakari Nurmesviita piirtää ja mä puhun näistä eläimistä ja lapset kattelee ja kysyy kysymyksiä.
että ehkä se tulee kohta puoliin sieltä olla, että meillä on semmoinen uskomaton juttu Suomessa, että meillä on kaksi kristillistä TV-kanavaa, mikä on täysin käsittämätön juttu, mutta hyvä niin, ole hyvä. Joo. Niin minä sitten vaan kysyin, että missä ne kaikki välimuodot on nyt tällä hetkellä. Eli se niin kuin ajattelin sitä, että sekin on niin kuin kerro, että se on mahdotonta tai mahdottomuus evoluutioteoria. Pitäisi olla niin kuin kanssa rinnalla eläviä välimuotoja koko ajan. Joo. Tässä oli kysymys joo, välimuodosta. Mä sanon vain, että porukat kuulee, mitä sä kysyt, mutta hänen miehensä oli kysynyt, että missä ne välimuodot on, jos kehitysoppi on totta, niin vastaus on, että ei ole mitään välimuotoja. Darwin sanoi aikanaan, kun hän julkaisi kirjansa lajien synnystä, sanoi, että kovin mahdollinen vastaväite minun teoriaani kohtaan on se, että välimuodot puuttuu, mutta kyllä ne varmasti tullaan löytämään. Nyt 150 vuotta Darwinin jälkeen ei ole löytynyt yhtään mitään. Mitään välimuotoja ei ole. Tietysti kaikenlaisia satuja kerrotaan, mutta mitään todellisia välimuotoja ei ole missään. Ja tässä ongelman ydin on se, että kun ensimmäinen monisolusten eläinten joukko löytyy tuolta fossiilina, niin siinä on jo kaikki muodot. Että kaikki rakennetyypit tulee kättelyssä heti samassa silmänräpäyksessä. Ja niistä on kuollut, niitä on 50 ja niistä on 20 kuollut sukupuuttoon ja 30 jäljellä. Että ei ole mitään välimuotoja. Ja semmoinen varsievä kala, jota pidettiin niin kuin dinosaurusten aikana eläneenä kalana, jolla olisi tämmöiset varsievät, joka olisi sitten lähtenyt kävelemään ja muuttunut ihmiseksi, niin sitä pidettiin pitkään välimuotona, kunnes se kävi verkkoon tuolla Madagaskarilla jokunen vuosikymmen sitten. Ja se oli elävä fossiili, eli ei sillä ollut mitään taipumusta lähteä kävelemään yhtään mihinkään, vaan se ui siellä vedessä, että välimuotoja ei ole. Ja ongelma on se, että meillä ei ole mitään mekanismia, mikä tekisi kalasta ihmisen. Ei ole mekanismia. Jos me halutaan niin kuin vaikka kaksi samaan suuntaan vaikuttavaa muutosta jossakin perimässä, niin ei semmoista ihmettä tapahdu. Ja tänä päivänä tämä voidaan osoittaa laboratoriossa koeputkessa. Professori Matti Leisola, joka on teknillisen korkeakoulun dekaani ja bioprosessitekniikan professori ja huomattava tiedemies, on julkaissut tämän kirjan Evoluutiouskon ihmemaassa. Hän ajattelee samalla lailla kuin minä näistä asioista, niin hän pystyy laboratoriossa koeputkessa osoittamaan tänä päivänä, että kehitysoppi ei toimi, se ei toimi, sillä ei ole mekanismia, se on pelkkää sanonkerrontaa. Vallan mainio kirja, tämä Leisolan kirja, se on herättänyt aika paljon huomioon, kun joku on niin rohkea, että uskaltaa mennä sanomaan totuuden, niin se on kova juttu hänellekin ollut. Hän kertoo siitä, minkälaista syrjintää hän on kohdannut. Leisola meni töihin tuonne Suomen sokeriin, josta sitten tuli Danisco ja myytiin tanskalaiselle. Niin hän meni siihen firmaan töihin ja siellä tutkimusjohtaja sanoi hänelle, että nyt kun sä tulit tänne Suomen sokeriin töihin, niin sä pidät suus kiinni sitten näistä uskon asioista tai muuten sä et menesty tässä firmassa. Niin Jumalan huumorintaju kuvaa se, että kuluu 2 viikkoa, niin tutkimusjohtaja sai potkut ja Leisolasta tuli tutkimusjohtaja. Eli sekin on tuosta Jumalan huumorintajua, mutta hän on pitänyt kiinni siitä, mihin hän uskoo. Ja mutta tiukka paikka se on ollut. Tässä kirjassa kuvataan sitä vallan mainiosti. Noista välimuodoista, niin tässä on tämmöinen kirja kuin Myytti apina ihmisistä, niin tässä osoitetaan, että mitään välimuotoja ihmisten ja apinan kaltaisten esi-isien välillä ei kerta kaikkiaan ole. Tuleeko mieleen vielä jotakin? Ole hyvä. Miksi Noa ei ottanut niitä dinosauruksia sinne? Miksei niitä ollut siellä arkissa? No, Noa otti varmasti dinosauruksia arkkiin, koska niitähän on, ei se ottanut niitä 60-metrisiä, mutta se otti niitä pieniä tietysti. Ja dinosauruksiahan on kuvattu vedenpaisumuksen jälkeen yli 200 kansan legendoissa, piirroksia, patsaita, muita. Raamattu kuvaa niitä ja monet historioitsijat, Josefus muun muassa, kuvaa näitä dinosauruksia.
tuossa mun kirjassa Dinosaurusten arvotus ja Raamattu on tätä avattu enemmän, että kyllä Noa otti dinosauruksia, niitä oli vaikka kuinka paljon vedenpaisumuksen jälkeisessä maailmassa, mutta ne ei kasvanut yleensä tätä isommiksi, niin kuin näkee noista kuvista, niin johtuen, että ilmasto oli niin tyly niille, niin sen takia ne kuolikin, kun ne oli aikanaan luotu siihen maailmaan, joka oli ihan erilainen ennen vedenpaisumusta, ne pärjäs siellä, että kyllä niitä oli arkissa ihan jokaista dinosaurusheimoa vastaava otus. Ja tässä on tärkeää niin kuin huomata se, että arkkiin otettiin niin kuin jokaisen heimon edustajat, koska siitä heimosta voidaan sitten poimia ne lajit joko jalostamalla tai sitten luonnossa lajiutumalla. Eli susiparistahan me saadaan ketut, kojotit, sakaalit luonnossa tapahtuvassa lajiutumisessa, ja sitten me saadaan 400 koirarotua jalostamalla. Ja Jumala on luonut nämä eläinten perusryhmät, niin kuin koiraeläimet, kissaeläimet. Ja siinäkin on suurta viisautta, koska susiparin perimään on ohjelmoitu kaikki mäyräkoirat ja pystykorvat ja puudeit. Ne on vain sieltä poimittava. Mun saksalaiset ystävät on risteyttänyt suden ja puudelin. Ja tuossa kirjassa evoluutiokriittinen analyysi, jota ei taida enää tuolla olla, niin siinä on kuvia siitä, että mitä ne jälkeläiset näytti, kun susi ja puudeli risteytettiin, niin se on aika hyvännäköistä porukkaa, mutta se osoittaa vaan se, että he etsii sitä Jumalan luomaa perusryhmää, ja se on hyvin mielenkiintoista, että Jumala loi nämä perusryhmät, ja jos me pannaan ne perusryhmät arkkiin, niin se täytti vain 20% ja 80% jäi tyhjää tilaa lannalle ja muille ruualle ja semmoista. Joo. Siellä oli petoeläimiä. Miksei ne syödä niitä toisia eläimiä tai ihmisiä? Petoeläimet voi vaipua horrokseen, niin kuin karhut nukkuu talviunta, eikö vaan? Nyt me tiedetään, että ennen vedenpaisumusta niin ruokavalio oli kasvisruokavalio. Ja vedenpaisumuksen jälkeen annettiin lupa syödä lihaa. Ja meillähän on kasvissyöjä leijonia ja kasvissyöjä lepakoita. Ja siis kyllähän kasvisruokavaliolle pärjää kaikki, koska kasviksissahan on valkuaisaine. Että semmoinen kumma myytti elää, että lihaa tarvii syödä, koska lihassa on proteiinia. Mutta se on myytti. Kasviksissa on proteiinia ihan yhtä paljon. Että syöt papuja, linssejä, pähkinöitä, niin no problem. Eli nyt me tehtiin tuonne TV7 tämmöisiä lääkäriohjelmia, jossa muun muassa haastattelin tohtori Timo Paavilaista, niin hän on tutkinut tätä kasvisruokavalion hommaa, ja minä syön itse kaikkea sekaruokaa, että en mä ole kasvissyöjä, mutta tiedänpähän vaan, että jos on esimerkiksi kolesteroliongelma, niin täydellisellä kasvisruokavaliolla niin se kolesteroli putoaa jopa 50% niin kuin aika nopealla aikataululla. Että kyllä niin kuin Raamatussahan sanotaan, että ennen vedenpaisumusta oli kasvisruokavalio, niin kyllä se näyttää ihmiselle olevan vallan mainio. Mutta en mä halua tässä julistaa mitään ruokailuoppia. Että muutenkin näyttää siltä, että kun me eletään näitä Nooan päiviä, niin kuin Raamattu sanoo, niin siellä sanotaan, että ihmiset söivät ja joivat, niin tästä syömisestä on tullut tämmöinen uskonto, että ja ne ylipapit, eli kokit siellä televisiossa, niin valitset kanavan kuin kanavan, niin sieltä tulee joku kokkiohjelma, jossa tehdään sitä tai tätä. Niin kyllä se aika järkyttävää, että jotkut tekee tästä syömisestäkin uskonnon. Mutta sanon vaan sen, että ei se ollut probleemi tämä petoeläin homma. Kuinka nopeasti Noan jälkeläisistä tuli miljardi ihmistä? Se on laskettu, se on ihan matikkaa, että se on nyt jos me katsotaan, että uskomme Raamattuun ja vedenpaisumus oli 1600 vuotta luomisen jälkeen, ja siitä lähdetään laskemaan niin 8 ihmisen jälkeläisiä niin kuin matemaattisesti, niin me päästään just tähän 7 miljardia, että se toimii hirveän hyvin. Että sen sijaan, niin jos ihminen olisi ollut täällä 200 000 vuotta, niin missä ne huurangot on, niin tämä pitäisi olla järkyttävän paljon. Mutta kaikki blokset menee just paikalle, niin kuin nämä aikataulut. Siellä takana oli. Niin, kiitoksia erinomaisesta fantastisesta lämmittävästä luennosta. Mä oon ihan ummikko tässä, mutta ajattelin kysyä, mikä tämä kritiikki on, että radiohiilitutkimusta vastaan sitten? Radiohiilitutkimus tarkoittaa sitä, että kosminen säteily, kun se osuu tuonne yläilmakehään, niin se muuttaa typpeä niin kuin C14 hiilen isotoopiksi.
Se isotooppisen puoliintumisaika on 5700 vuotta, eli noin 50-100 000 vuoden kuluttua se häviää. Ja sillä voidaan mitata ikää tuonne joidenkin 10 000 vuosien päähän. Mutta menetelmä on ehdottoman luotettava vain noin 5000 vuoden päähän. Ja tämä hiili on mielenkiintoinen, koska se hiilihän on, radiohiilihän on, timanttihan on siis hiiltä. Ja nyt ateistit sanoo, että timantit on muodostunut miljardeja vuosia sitten tuolla satojen kilometrien syvyydessä kovassa paineessa hiilestä on tullut timantteja. Ja kaverit ostettiin 12 timanttia, niin jauhettiin ne puuteriksi ja katsottiin, onko näissä timanteissa, jotka on miljardien vuosien ikäisiä, niin onko niissä tätä nuorta hiiltä, eli tätä jonkun 1000 vuoden ikäistä hiiltä, niin kaikista löytyi sitä. Eli Jumala on laittanut tähän maapalloonkin valmistuspäivämäärän ja parasta ennen päivämäärän, mutta siellä löytyi, se oli aika mykistävää, että timanteissa on siis nuorta hiiltä, että timantit on noin 6000 vuotta vanhoja. Sitten tutkittiin hiilikaivosten hiiltä. Hiilikaivosten hiiliä, niin väittää, että se on 300 miljoonaa vuotta vanhoja, niin katsottiin, onko siellä tätä nuorta hiiltä löytyy. Sitten katsottiin öljylähteestä, onko öljyssä sitä, joka pitäisi olla 100 miljoonia vuosia vanhoja, löytyy. Maakaasusta löytyy, joka paikasta löytyy. Eli kun katsotaan luomakuntaa niin tarkemmin, niin kivetkin puhuu, että tuossa Jobin kirjan kohdassa, että kysypä eläimiltä, niin ne kertovat sinulle, niin siinä sanotaan, että tutkiskele maata, niin se ilmoittaa sinulle. Niin samassa Raamatun kohdassa tämä maakin kertoo, että Raamattu on totta ja tämän aikataulun. Te voitte katsoa netistä lisätietoja tästä. Ne, joilla on englanninkielen taitoa, niin semmoinen nettisaitti kuin thousands, not billions. Eli tuhansia, ei biljoonia. Ja sitten tuossa Pekka Rahkilan kirjassa Säihkyvät kivet on menty tähän pitemmälle. Ja Pekka Rahkilahan on geologi, diplomi-insinööri ja pastori, että hän on pätevä puhumaan tästä asiasta ja hän juuri tätä asiaa niin kun menee tähän hiiliajoitukseen, että se on erittäin jännittävää, että kaikki nämä seikat vahvistaa sen, että Raamattu on totta. Lähdin tuossa 6. kesäkuuta Araratille, niin toiveessa sanoi, että olisi jäänteitä arkista, mutta voi olla, että ehkä sieltä ei löydy. No Araratille arkkia etsimään, niin mun henkilökohtainen mielipide on, että ei löydy, koska puuhan on siinä mielessä jännä aine, että Jumala on suunnitellut tuon puun. Puussa on selluloosaa ja sitten 20% ligniinia. Ja Jumala on laittanut sinne se ligniinin, koska muuten meillä ei voisi olla esimerkiksi puuveneitä tai bakteerit söisi ne. Että Jumala on laittanut sen jarrun, mutta se ligniinikin hajoaa homeen vaikutuksesta kyllä joissakin tuhansissa vuosissa, että se ei voi pysyä, että ligniini on se puun osio, joka tekee nämä hirsitalot ja huonekalut ja muut mahdolliseksi. Sekin on Jumalan suurta nerokkuutta, ja sitten se osoittaa, miten tyhmä evoluutio on, koska evoluutio ei ole keksinyt mitään mekanismia, millä sitä pystyisi hajottaa satoihin miljooniin vuosiin. Et täytyy niin kuin sanoa tässä, pitäisi yleensä olla kohtelias ja asiallinen ja kiltti ja niin poispäin, mutta kyllä se idea, että kaikki olisi kehittynyt niin kuin sattumanvaraisten tiedostovirheiden kautta niin kuin alkusolosta, niin kuin norsut ja ihmiset ja kaikki, niin on se niin, se on niin satumaisen tyhmä juttu. Se on niin tyhmä juttu, mun ehkä pitäisi sanoa sitä niin suoraan, mutta se on todella tyhmä juttu. Ja että näin tyhmä juttu on päässyt näin hallitsevaan asemaan. Mutta toisaalta Raamatussahan sanotaan, että ne, jotka eivät rakastaneet totuutta, vaan on mielistyneet vääryyteen, niin Jumala lähettää heille väkevän eksytyksen. Että niin väkevän eksytyksen, että he uskovat valheen. Ja tämä väkevä eksytys on evoluutioteoria mun mielestä. Se on Tessalonikalaisessa kirjassa. Jos sä olet mielistynyt vääryyteen, niin okei, Jumala sanoo, että tuossa on sulle tätä evoluutioherkkua, usko se. Ja tämä porukka uskoo valheen. Siis jos joku menee sanon, että alkuliemestä tulee ihmisiä, niin sehän on ihan hölynpölyä. Ei sillä ole mitään tekemistä fysiikan ja kemian kanssa. Että nämä ihmiset on niin sokaistuneita, että Jumala on lähettänyt heille väkevän eksytyksen evoluutioteorian niin, että he uskovat valheen. Se on just niin kuin kirjoitettu on, että Raamattu on niin kuin tosi, tosi hyvä kirja. Mä suosittelen sitä. Kaikki mitä se lukee, niin on järkevää ja totta. Että sitä kannattaa lukea. Ole hyvä. Kyllä kysymys. Miten ne eläimet
Jumalakseen pisti niille käskyt, tai veikö he, enkelitkö ne johdattiin sinne arkkiin? Miten eläimet meni arkkiin, niin kyllä mä uskoisin näin, että Jumala johdatti eläimet arkkiin. Moi. Että Jumala ohjasi eläimet arkkiin, ja sitten koska sitten Jumala huolehti siitäkin, että kuka sen arkin ovin sulki. Jumala sulki sen oven. Hän niin huolehti siitä ja vahti, että se arkki ei kaatunut. Että Jumalan huolenpito on kuva, että kun porukat oli sisällä, niin Jumala tuli ja pisti oven säppiin. Että kyllä niin mainio kirja toi Raamattu, ja se kuva, että Jumalan huolenpito on pienintäkin yksityiskohtaa myöten, että meidän ei tarvitse todellakaan olla mistään huolissaan, koska kyllä kaikki meidän päivät on kirjoitettu ja kirjoissa ja kaikki on hallinnassa. Ei tarvitse yhtään olla huolissaan, että kyllä meistä huolta pidetään. Tuossa muistan kuulleeni vähän aikaa sitten, että kun Raamattu on kirjoitettu jo hirveän kauaksi, ja sitten sitä on käännetty monille kielille, että tässä kääntämisvaiheessa olisi tullut virheitä joihin, mutta en tiedä. Voi siinä olla tietysti jotakin tällaisia aika mitättömiä virheitä, mutta kyllä mä uskoisin, että tämä Jumala, joka on kaikkivaltias, niin vahtii omaa tekstiä, niin ettei sinne pääse mitään niin isompia juttuja. Että tietysti se on käsi aina kopioitu, ja se tarkkuus, millä se on kopioitu, niin silloin kun Israel perustettiin, niin löytyi nämä Kuolleenmeren kirjat, niin Jesajahan siellä oli, niin kaikki oli tosi sokissa, koska se oli niin tarkasti säilynyt se teksti. Et ei siellä ollut kopiointivirheitä juuri nimeksikään. Et kyllä se on Jumala vahtinut oman tekstinsä, että kyllä luottavasti sitä voidaan lukea. Ja ainahan semmoiset ihmiset, jotka haluaa ruveta vänkäämään, lukeehan se selviollinenkin Raamattu, niin kuin sanotaan. Niin ainahan se koittaa keksiä jonkun jutun, josta sitten voidaan ruveta jahkaamaan. Joku kaveri melkein menetti uskonsa, kun Raamatussa sanotaan, että jänis märehti, ja se rupesi eipäs juupas, märehti, niin ei meidän kannata tuommoisiin takertua, nimittäin jänis syö kyllä papanansa, ja minkä takia jänis muuten syö papanansa? Joo, ja sitten se saa se B12-vitamiinia, että pupu kuolisi muuten, eli se söisi niitä papanoita, että siellä on sitten taas bakteereita, jotka sitten tuottaa B12. Mehän saadaan sitä apteekista ja purkista, mutta jänis ottaa sen papanoista. Just niin, joo. Koira saa kyllä B12-vitamiinin, jos annat sille vähän pihliä, mutta jänikset ei syö pihliä. Niin. Onko se jäniksen liha muuten ihan terveellistä vai onko siinä jotain papanoiden jossa tai epäterveellistä? Mitäs Paavali sanoi tästä, että syökää kaikkea mitä lihakaupassa myydään, niin mennään sen mukaan. Kun siellä vanhassa meni, se oli niitä saastaisia ja ei-saastaisia eläimiä, niin voisiko siinä olla peräämistä, että jostakin oli jotakin epäterveellistä? No olihan, sianlihan sitten rikinejä, että siihen aikaan niin oli ihan viisasta kieltää sianlihan syönti, koska jos sä söit huonosti kypsennettyä sianlihan, niin sä kuolet vielä tänäkin päivänä. Että siellä on rikinejä, jotka tappaa. Että kyllä se oli ihan fiksua kieltää se oma. Raamattuhan antaa näitä terveysohjeita, muun muassa semmoisen ohjeen, että tiesittekö, minkä takia juutalaiset ei ole kärsinyt kolerasta eikä tällaisista epidemioista koskaan? Raamatus lukee, että kun mene tarpeellisi, ota lapio mukaan ja kaiva kuoppa ja tee tarpeesi sinne ja peitä se. Niin tämmöinen teksti löytyy Raamatusta, ja sen takia juutalaisille ei ollut näitä ulosteperäisiä epidemioita, koska ne on tiennyt tämän. Ja tämä on tiedetty ennen kuin Pasteur havaitsi bakteerit 1700-1800-luvulla, niin siellä on jo nämä ohjeet, että on aika mykistävää tekstiä. Raamattu on tosi hyvä kirja, lukekaa sitä ja muistakaa lukea joka päivä. Mä luen joka aamu päivän tunnussanan ja sitten mä rukoilen ja se on kyllä päivän eväs ihan välttämätöntä muuten. Muuten hullusti käy sitten luo Raamattua ja se on kiva lukea sitä. No niin, nyt tuli aika iso paketti ja mä oon ehkä puhunut teidät väsymyksiin, mutta kiitos kun tulitte ja siunausta teille kaikille.